Tervetuloa käyttämään Oulun seudun Melojien sähköistä varauskalenteria. Varauskalenterin avaaminen onnistuu joko skannaamalla QR-koodi vajan seinältä tai siirtymällä e-varaukseen seuramme nettisivuilta löytyvästä linkistä. Ensin valitaan, ollaanko kajakki varaamassa Nokkalan vajalta vai Mustasalmen kontilta. Seuraavaksi valitaan varauksen alkamis- ja loppumisajan kohdat ja haetaan vapaana olevat kajakit. Varausta ei pysty tekemään samalle päivälle enää kello 22 jälkeen. Minä valitsin keltaisen Tempestin. Seuraavaksi täytetään asiakastiedot ja siirrytään vahvistamaan varaus. Varmista, että sähköpostiosoitteesi meni oikein, sillä saat sinne vahvistuksen varauksesta. Käyttöpaikkaan kirjoitetaan, missä kajakkia tullaan käyttämään, esimerkiksi Hermannit, Sanginjoki tai Neitikoski. Varauksen päättymisajan muokkaaminen ei tässä kohtaa ole suositeltavaa, sillä vain päivää voi vaihtaa ja tunnit menevät automaattisesti keskiyölle. Hyväksy varausehdot ja vahvista varaus. Varaaminen onnistui. Saat sähköpostiisi vahvistuksen varauksestasi. Tätä kautta voit tarvittaessa perua varauksesi. Muistathan perua kaikki käyttämättömät varaukset hyvissä ajoin. Jos tulee tarvetta muuttaa varausta, tulee edellinen varaus perua ensin ja tehdä sitten uusi tilalle. Jo alkanutta varausta ei pysty itse perumaan. Ilmoitathan tällöin asiasta sähköpostilla osoitteeseen kysy@osm.fi, niin kajakit saadaan takaisin kiertoon.